No niin, ja tervetuloa sitten näin lokakuun loppupuolen perjantai aamupäivänä tänne Kurikan muuten autiolle torille. Me ollaan totutulla paikalla. Muita ei ole paikalle tullutkaan. Tämä keli nyt ei ole parhaasta päästä, mutta pilvinen on, mutta ei juuri sadakaan. Mutta nyt ollaan sitten tosiaan täällä Kurikaskin viimeistä kertaa, että vaunusesonkilla, että odotellaan kovasti nälkäistä väkiä ja katsotaan kuinka Kurikka pärjää tässä viimeisen kokonaisen toimintaviikon kilpailus. Teua ja Kauhajoki on pärjännyt aika hyvin, jotta hyvin pitää mennä, että siihen pyltää. Mutta pidemmittä puheitta, hyvää perjantain jatkoa tai alkua joka puolelle.